No niin, ja sitten death metallilla jatketaan. Blood of the Bulls. Ja The Delegation of War Eternal. Ja tämä bändi tulee Chicagosta kotoisin ja on niinku semmoista kauhua ja semmoista kaaosta. Yhdeksän uutta Black Death Metal raivoa. Eli Delegation of the War Eternal esittelee yhtyeen tähän mennessä vahvinta materiaalia, täynnä rajuja riffejä, lakkaamatonta räjähdysbittiä, tummia, eli darkness-melodioita, intensiivistä laulua julmalla taistelutarkkuudella. Joo. Eli jos pidät tästä bändistä, Blood of the Wolfista, niin luultavasti pidät tämmöistä kuin Pelphegor, Good Detroned, Hate, Ingation, Marduk, Morbid Angel, Jovoder. Eri sanoisinko, että loistava levy. Esimerkiksi biisillistä With Lighting for Vengeance, eli Vengeance, niin aivan uskomaton biisi. Siis tämä riffit kaiken kaikkiaan, tai siis riffit yleensäkin, niin ihan helekutin hyviä. Ja sitten niin kuin Water War Entronet, niin jotenkin tuossa laulajassa on semmoinen juttu, että tästä tulee myös mieleen semmoinen jonkun tyyppinen viikin metalli, Ammon Amartti. Mutta en sitten tiedä sitten, kun puhuttiin Good Detrodesta, Good Detroned, niin ehdottomasti niin esimerkiksi Domination Decreen, niin se on kuitenkin jo enemmän sinne suuntaan. Mutta helvetin hyvin pätkiä. Siis kaksi ensimmäistä kappaletta on niinku heti semmoiset, että jumalisten. Ja kolmas biisikin, että ei jumalauta, tämä on todella hyvä levy. Sitten jos mietitään sitten tuossa taas nelosbiisi, The Sword Everlasting, siinäkin jostain kumman syystä niin erittäin loistavan kuuloisen death metal levy jälleen kerran Amerikasta. Sitten Tear Blood is the War or is or Warbind. No siinä on sitten taas semmoista tyypillistä samanlaista. Siis sen minä täytyy sanoa, että tässä on death metal soundi on just se, että tästä kyllä niin kuin semmoiset bändit niin kuin Morbid Angel, Water, Pelphegor, semmoiset niin kuin tästä niin kuin erottuu. Mutta sitten taas tämä ei ole niin saatanallista kuin esimerkiksi Pelphegor. Sitten From Kingdom the Collapse, ihan hyvä biisi. Ehkä pikkasen, sanotisiko, pian pitkä. Mutta sitten esimerkiksi Blood Overkill, aivan uskomattoman hyvä biisi. Tämä takasi sen jo, että kun minä annan arvosteluja, niin tämä takasi sen, että ei missään nimessä niin ole huono death metal levy tämä. Ja sitten I Am The Blade, Erek. I Am The Blade of Eradication. Sekin on ihan loistava kuuloinen. Ja viimeinen biisi sitten The Delegation of the War Eternal. Kaiken kaikkiaan niin sanotaan niin, että kaiken kaikkiaan ei voi sanoa, että olisin millään tavalla niin kuin tylsä. Kyllä tämä niin kuin toimii niin kuin tuommoisena death metalli bändinä niin aivan loistavasti. Aina välillä tässä niin kuin aina saa miettiä, että miten tämä jatkaa, mutta sen verran pitää sanoa, että loistavasti on taas tämäkin levy tehty. Jostain kumman syystä nämä
levyt aina niin yllättää päivä päivät. Siinäpä se oli nyt ja sitten tässä Blood. Tuo sivu hyppäs. Blood of the Wolf ja The Delegation War Eternal, niin tämä on niin loistava levy, että annetaan tälle nyt sitten 3/5. Voisi olla 4/5, mutta nyt antaa nyt olla tällä kertaa.